siellä oman teeluun. Mä oon tosiaan Tommelinna Suomen seutuverkosta ja Oulusta, ja kun äänestä kuulee, niin ilmeisesti on samassa pelissä Oulussa. Täällä on. Käynyt siellä huutamassa Pohjois-Suomen voittoon, mutta mä tosiaan on täällä nyt Suomen seutuverkon ry:n edustajana kertomassa teille siihen, että mihin tätä valokuitua tarvitaan, ja oikeastaan tänä päivänä kanssa se kiteytyy tähän, että riittääkö se mokkula tai 4G vai tarvitaanko valokuitu, ja mä kerron teille, että minkä takia se valokuitu tarvitaan sinne. Ja mun oma historia on semmoinen, että mä oon tuonne Oulusaloon ollut puuhaamassa valokuituverkon, eli siellä verkko-osuuskunta Oulun seudun laajakaista. Mä olen hallituksen puheenjohtaja ja ollut puuhamiehenä siinä hankkeessa aika vahvasti. Ja olen kiertänyt ympäri Pohjois-Suomea ja välillä Itä-Suomessakin puhumassa tästä valokuidusta. Jos teillä tulee tekniikkaan tai toimivuuteen tai muihin liittyviä kysymyksiä, niin uskon, että aika paljon pystyy vastaamaan. Oma aikataulu on semmoinen, että mä teen oman puheen ja oman esityksen, ja siinä vaiheessa, jos teillä tulee siihen valokuituun liittyviä kysymyksiä, niin käydään ne läpi. Ja sen jälkeen mä lähtisin mielellään takaisin Ouluun, mulla on siellä vähän hommia työni puolesta, että niin saan sitten nekin joskus ajallaan valmiiksi. Että mä oon tässä viime viikolla seutuverkkoseminaarissa, mulla on 3 päivää meni hukkaan siellä ja työt kannaa kuitenkin päällä. Hukkaan niin. Keskiviikko perjantaina välinen yö oli tiukka. No joo. Ihan tuollaisena perusasiana tavallaan pitäisi ottaa hyvä ymmärtää se, että internet ei ole enää mikään leikkikalu, vaan se on yhä tärkeämpi osa meidän jokapäiväistä arkea. Sitä sanotaan että nettiyhteys on ihan yhtä tärkeä kuin sähkö tai vesi tai maantieverkko. Eli se on infrastruktuuria ja ne täytyy olla toiminnassa. No, se, että jos käyttää huonoa nettiyhteyttä, niin se on vähän sama kuin ajaisi huonoa tietä pitkin tai vaihtoehtoisesti. Niin Itä-Suomessa oli hyvä talvella käyttää esimerkkiä, että jos on nettiyhteys tai Mokkula-yhteys, joka välillä pätkii, niin sehän on pätkivät sähköt, kun siellä oli lunta siellä sähköjuhoissa ja sähkö toimi silloin tällöin, milloin sattui huvittamaan. Toinen tärkeä asia, että jos mietitään, että kun meillä on se nettiyhteys, niin miksi ihmeessä meidän pitäisi investoida tässä tapauksessa 1,5 tonnia, mikä teille tulee kanssa hintataso olemaan tämmöiseen valokuituun, kun me saadaan 10 kaupasta Mokkulaa. No, nettiyhteysnopeudet kasvaa 50% vuodessa. Noin. Mä näytän näistä vähän parempia graafeja ja saatte sitten selvempää kuvaa, että ne ei ole ihan mun päästä keksimiä nämä luvut. Fakta on, että nämä nykyiset kilpailevat tekniikat, niin ei ole olemassa nurkan takana tai missään mitään kilpailevaa vaihtoehtoa, joka pystyisi vastaamaan siihen kasvavaan tarpeeseen. 50% vuodessa ei kuulosta kauhean isolta, jos lähdetään yhdestä mekasta liikkeelle, niin se kestää aika pitkään ennen kuin vaikka Mokkula-tuotantokyky tulisi vastaan, mutta kun aika kuluu ja yhtäkkiä huomataan, että ei ole enää muita vaihtoehtoja, on koko ajan yritetty jollakin tekohengittää kilpailevia vaihtoehtoja, kun yhdellä kertainvestoinnilla olisi saatu ratkaistua se ongelma 50 vuodeksi, mutta tässä sanottiin, vaan kaapelitehtaan edustajien kanssa on puhunut, ne sanoo, että se on 100 vuotta, se kaapelin kesto siellä maassa. Tänä päivänä hän käyttää vanhoja puhelinjohtajia taloissa ja ehkä ne kaupungissa on vähän uusinut niitä, mutta ne on 10 vuosia kaikissa tapauksissa vanha. Valokuitu tekniikkana tai teknologiana, niin sen suorituskyky ei tule vastaan tässä ehkä tunnettuna elinaikana, mutta se fyysinen kaapeli, niin sillä on lasia siellä sisällä, niin jossain vaiheessa se sitten varmaan täytyy päivittää. Ja kun nettiyhteys on aina vaan tärkeämpi, niin se täytyy myös olla luotettava. Ajatellaan, että ruvetaan siirtämään oikeaa palvelutuotantoa, puhutaan digitalisoimisesta, eli saattaa olla, että vaikka esimerkiksi vanhusten terveydenhoitopalveluja tai muita sellaisia, jotka varassa ihmiselämät jopa on, niin niiden täytyy niiden yhteyksien toimia. No hyvä. Mennään tuohon mobiilitekniikkaan, kun täälläkin varmasti katsotaan toiminta tällä 4G. Hyvin epäilen näköistä. Sori, mulla ei oikeastaan ole kenttää töitä. Sulla on Sonera varmaan. Mulla ei Elisa. Joo. Ja mulla ei ollut kenttää tällaisessa. Mutta yhtä kaikki. Se kaikista tärkein asia ja ongelma tässä mobiilitekniikassa on se, että se kapasiteetti, mitä sä saatte sieltä verkosta, niin jaetaan aina kaikkien käyttäjien kesken. Että ette voi mitenkään tietää, että mitä tällä ajanhetkellä te saatte. Tietenkin tässä voidaan päätellä, kun täällä on useita ihmisiä, joku varmaan päivittää Facebookia tai muuta vastaavaa, niin täällä on paljon käyttäjiä, niin silloin sitä kaistaa tulee vähemmän.
Toinen, mikä on hirmu olennaista, on se, että näiden päätelaitteiden ja lipstakien määrä kasvaa koko ajan enemmän ja enemmän. Ja jos olette seurannut nuorisoa, niin nehän on koko ajan naamakiinikkäännyssä ja katsoo videoita, lähettää videoita ja kaikkea muuta. Kaikki tämä vaatii kapasiteettia. Tämä on lisääntyvää käyttöä. Eli koko ajan siellä liikkuu yhä enemmän tavaraa. Viime vuonna DNA muistaakseni ilmoitti, että mobiiliverkossa tiedonsiirron määrä kasvoi 100%. Jos se samaa vauhtia kasvaa, niin ne äkkiä voi laskea, että kyllä se mobiiliverkko tulee täyteen. Toinen sitten, että en tiedä, että täällä valokuutta on tukiasemille jo vedetty. Jarmo voisi tietää, että tämä onko. Osalle on, osalle ei. Eli saattaa olla, että osa tukiasemistakin on vielä tämmöisten radiolinkkien varassa ja niitä voi olla vielä monta peräkkäin ketjussa, niin silloin ei voi yhtään tietää, että paljonko se oikeasti sitten tukiasemen asti riittää kapasiteettia. Mutta tämä ongelma varmaan poistuu lähiaikoina. Mutta mä menen pikkusen tekniikkaan. Mulla on ihan pakko tehdä tämä, että te ymmärrätte, että puhutaan 4G:stä ja puhutaan 4G:stä. Niin ei se niinkään se, mitä ne operaattorit niin teille kertoo. Ei siinä ole kauhean paljon varmaankaan, koska sanoa virheellistä, mutta paljon olennaisempaa on se, mitä ne jättää teille kertomaan. Mä nyt sen takia tätä tekniikkaa teille vähän. Silloin kun puhutaan kaupunkialueella 4G-verkosta, niin puhutaan tämmöistä korkeasta taajuudesta, kuten 2,6 GHz tai 1,8 GHz. Silloin kun on korkea taajuus, niin sinne mahtuu isompia tämmöisiä kaistanleveyksiä. Ja tämä kaistanleveys on olennainen sen takia, että mitä isompi kaistanleveys, sen enemmän me voidaan siirtää tietoa siinä kaistanleveydessä. Eli tässä tapauksessa näillä 20 megan kaistalla saadaan noin 100 megaa, vähän riippuen nyt joku sitten eri lukua, mutta että koko luokka on oikein. 100 megaa sitä siirtymää, tai sitä siirtoyhteyttä. Huomatkaa, saadaan siis 100 megan siirtoyhteys, joka jaetaan sitten kaikille käyttäjille. Se, että kun on tämmöinen korkea taajuus, niin sen haittapuolena on sitten se, että siinä kantama on lyhyt. Eli se ei mene kovin pitkälle siitä tukiasemasta. Eli näin ollen kaupunkialueella toimii, kun voidaan tukiasemia panna tiheään, saadaan paljon kaistanlevettä ja tukiasemia on tiheässä. Mutta sitten on se 4G, mikä esimerkiksi haja-asutusalueelle rakennetaan. Mä voisin kuvitella hyvin, että tämä alue kuuluisi enemmän siihen haja-asutusalueelle kuin se kaupungin ydinkeskusta, ainakin sen perusteella, mitä mä tuossa äsken ajoin. Siellä käytetään tämmöistä matalampaa taajuutta, onko se sitten 700 tai 800 MHz. Siellä ei olekaan sitä kaistan leveyttä tarjolla niin paljon, niin joudutaan tyytymään puoleen siitä, eli 10 MHz. Ja ongelma on se, että silloin tippuu sitten se suorituskyky. Silloin saadaan tämä 35 megaa pauttiarautaa sitä kapasiteettia teille jaettavaksi. Eli käytännössä tilanne on se, että teillä on saatana tällä 800 taajuudella yksi tämmöinen pikkusen ADSL-yhteyttä, parempi nettiyhteys, jota te kaikki jaatte. Ei se kovin pitkään riitä se kapasiteetti. Todella. Saanko vielä sanoa, että tuo nyt nimenomaan silloin, kun tuo signaali- ja kohinasuhde täytyy tuossa kohtaa nyt olla sitten 10. Ja kun tähän menee Sanonin teoreeman mukaan, on 200 logaritmi kun signaali- ja kohinasuhde kertaa sitten täytettävä taajuusalue. Mä mennäisin tässä käyttää tätä Sanonin lakia hyväkseni, mutta nyt mä en uskalla, kun Jarmo varmaan tuntee sen paremmin kuin minä. Mutta käytännössä just, että jos on vesisade, niin se signaali- ja kohinasuhde ei ole enää 10, vaan se on pienempi. Kyllä. Jolloin se putoaa tuosta 3-5 tuo vielä. Maasto-olosuhteet vaikuttaa. Tämä nyt on aika tasaisen olosta seutua, mutta puut, rakennukset, esteet tulee heti vaikuttaa tähän asiaan. No, moni on varmaan kuullut, että täällä voidaan sanoa, että on tulossa 4G, mutta nyt jo lehdistössä puhutaan, että tulee 5G. Että onko se nyt sitten semmoinen hienompi ja parempi ja nopeampi. No, kyllähän se on nopeampi kuin niin sanottaa. Mutta ongelma on se, että se 5G ei tulekaan enää siinä muodossa kuin mitä on tähän asti kuviteltu. Tähän asti ihmiset ajattelevat, että kun pannaan 3G tai 4G, niin se pannaan sen tukiaseman mastoon, pannaan uusi lähetti ja taas on paremmat yhteydet. Se 5G:ssä me ruvetaan puhumaan niin korkeista taajuuksista, että tämä tukiaseman kantama onkin enää tyypillisesti ehkä vain 50 metriä tai 100 metriä. Voitte kuvitella, että tuleeko tänne 100 metrin välein tukiasemia. Ei taisi. Semmoinen, mikä on mielenkiintoinen fakta, tiedättekö mikä on mikroaaltouunin käyttämän taajuuden? Sielläkin on siis säteilyä samalla taajuudella. Mikä on se säteily, mitä mikroaaltouuni käyttää? Se on 2,4 GHz. Eli se on pienempi, matalampi taajuus kuin mitä tämä 4G tällä hetkellä on. Kuinka moni teistä haluaisi pistää päänsä mikroaaltouuniin vähän siellä? Kaikki on varmaan kuullut siitä, kun amerikkalaiset aina pisti kissaa ja lämmitti sitä.
kissa kylmeni pysyvästi. Eli näissä taajuuksissa on myöskin tämmöisiä haittavaikutuksia, eli että jos niitä halutaan, että panna tiheästi, niin sitten rupeaa ihan oikeasti tulemaan terveysoireita. Näistä voisi lukea netistä paljon, jos haluaa, mutta mä en ainakaan haluaisi tämmöisessä grilliverkossa asua, että siellä lusikkakässä ei uskalla kävellä semmoisella alueella. Ja totta. Joo, eli 5G, mä jäin vähän karkasin ajatus tässä. Eli 5G on siis semmoinen, että siinä tyypillisesti se tukiasema tulee teille kotiin. Eli teille tulee kotiin vähän niin kuin teillä on tällä hetkellä langaton verkko. Teille tulee, se on vain 5G-tukiasema, jolla saadaan kyllä suuria nopeuksia, mutta jos se kantama on 50 metriä tai 70 metriä tai kotitilassa 30 metriä, niin eihän se saa mistään sitä runkoyhteyttä, ellei teillä tule riittävän hyvää kiinteää nettiyhteyttä, johon tämä tukiasema kytkee. Eli tämänkin takia valokuitu tuo teille tulevaisuudessa paljon paremmat mobiiliyhteydet. Täällä oli kuulemma semmoisia taloja, jotka on rakennettu isolla rahalla, niin nämä uudet hienot isolla rahalla rakennetut talot, niin kylläkään niissä on ihan tunnettu ongelma, että siellä ei tahdo kännykät kuulua sisällä, kun ne on niin sanottuja Faraday-häkkejä. Ne on niin hyvin tiivistetty ympäriinsä, ettei sinne tahdo tulla ulkoa ne signaalit sisälle, joten se pakko tukea saada myöskin talojen sisälle. No, mutta nämä olosuhteet me tässä päästiin käymään ja mä kerron siitä, että jos se nettiyhteyden laatu vaihtelee, niin emme voi oikeasti palvelurakennetta lähteä kehittämään. Mä ajatellaan kunnan näkökulmasta. Ei mobiili Kuusamon herra on tähän, en tiedä, ole lukenut sitä. Kuusamo on päättänyt, että ne ei rakenna valokuitua, vaan on 4G-verkko. Se voi vuoden tai 2 säteellä olla hyvä ajatus. Mutta jos ruvetaan puhumaan 10-15 vuotta eteenpäin, kun kunnan pitäisi vähän asioita pitemmällä tähtäimellä katsoa, niin on aivan selvää, että ei pystytä kehittämään rajattomasti sitä palvelurakentaa. Tänä päivänä ongelma on se, että on täytyy palveluita kehittää olemassa olevan infrastruktuurin päälle. Ja kun infrastruktuuri on riittämätöntä, niin on jouduttu tekemään kompromisseja, eikä niitä ole saatu tehtyä sellaisia palveluja, mitä oikeasti halutaan. Tämä kunnan isälle terveydeksi. Se, miksi teille myyä niitä mokkuloita niin innokkaasti, on just tämä, että operaattorejahan ei hirveän paljon kiinnosta se, että kuinka paljon tai minkälaista palvelua loppuviimeksi sitten saatte. Niitä kiinnostaa se, että kuinka paljon rahaa ne saa mahdollisimman pienellä investoinnilla. Täälläkin oli ollut hankkeita auki tällä alueella. Äläkä surkea, että te on ainoa paikka Suomessa, joka ei ole saanut valokuitua operaattoreiden vetämänä. Näitähän on näitä itsenäisiä kuntavetoisia yhtiöitä tai osuuskuntia Suomeen perustettu viime vuosina useita kymmeniä. Ja sen takia, että ihmiset itse rupeaa rakentamaan omalle alueelle valokuituverkkoa. Meillä Oulusalossa lähti 300, teillä lähti parisataa Kaakamossa, täällä on jotakin Utajärveä, jossa on lähemmäksi 1000, Kymijoella muualla on useita tuhansia ihmisiä lähtenyt. Eli ei tyydytä siihen, ei ne isot operaattorit ajattele muuta kuin omaa kassansa ja omaa tulovirtaansa. Ja pointti on se, että jos ne rakentaa teille valokuidun, niin ne ei pysty nostamaan sen palvelun hintaa teille. Jos te katsotte hinnastoja isolta pelureilta, niin siellä se valokuitu maksaa saman verran kuin mitä maksaa kupariyhteys. Joten se investointina ei ole yhtään kannattavaa. No hyvä. Nyt mä mollasin ne operaattorit, jotka muuten pitää. No, mennään sitten tähän tulevaisuuteen. Tässä näkyy siitä, että minkä verran maailmassa käytetään tai internetyhteyttä. Ja täällä näkyy 2000-luvun alusta asti. Ja niin kuin huomaatte, siellä ei ollut nettiliikennettä lainkaan. Tuon graafin mukaan. Silloin tiedon oli tosi vähäistä tässä mittakaavassa, mitä nyt eletään. Oikeastihan silloin oli jo Suomesta yli puolella ihmisistä nettiyhteys olla. No joo, suurin piirtein puolella. Pikkuhiljaa rupeaa 2004 ja 2005 näkymään jotakin rippeitä tuolla. Ja koko ajan se pikkuhiljaa kasvaa. Tämä kasvaa 57% vuodessa. Tänä vuonna puhutaan noin 200 terabitin tasosta. Sillä yksiköllä ei ole niin suurta merkitystä, mutta noin 200 yksikköä se. Mutta vuonna 2020 on 1100 yksikköä. Eli se 5 vuodessa 5-kertaista. Tämä on väistämätöntä. Näin käy. Näin se on aina ollut, näin se aina tulee menemään. Tässä on toinen vastaava kuva. Tämä on yhden yksittäisen loppukäyttäjän tiedostettonopeuksia. Ja täällä alun perin vuonna 1983 on ollut 300 bittiä sekunnissa.
300 bittiä vastaa noin 300 merkkiä sekunnissa, eli kirjainta tai numeroa. Ja silloin jo ennustettiin, että maailmassa ei tämän nopeampia nettiyhteyksiä tulla tarvitsemaan. Kuuluisa amerikkalainen professori, jonka nimen mä aina unohan, se sanoi. Mutta se perusteli sen väitteen sillä, että kun ei kukaan ihminen oikeasti pysty kirjoittamaan tietokoneen näppäimistöllä 300 merkkiä. Siinähän on oikeasti, kukaan ei pysty. Mutta eihän ollenkaan tajunnut, että mihin kaikkeen tämä tiedonsiirto on kehittynyt. Tänä päivänä me näitä mokkulla tai kokkulla ja me nähdään videoita, että kaikki mahdollinen pystyy tekemään internetissä. Se koko ajan se tarve kasvaa pikkuhiljaa 57% vuodessa. Joten tänä päivänä noin 100 mega on niin se perustus. Mikä hänellä on käytössä, se on professori, sillä on hieno. Voidaan esittää tämmöinen arvaus, että 10 mega, korjatkaa jos olette väärässä, mutta mä sanon, että 10 mega on varmaan se perusnopeus, millä kukin tänä päivänä voi ajatella tulevansa toimeen. Allekirjoittaako joku edes Jarmo Kuinteja sanoo, että allekirjoittaa päin? 10 mega kuulostaa varmaan ihan perusnopeudelta tälläkin alueella. On tottunut 100. No niin. Kun ei tule, Sillä tulee normaali hinta. Siis tämä on hyvä allekirjoittaa. Hyvä, jos se nousee se 57% vuodessa. Ja ongelma on se, että 10 vuoden päästä se 10 meganen on 60-kertaistunut. Eli tarkoittaa, että tämän päivän 10 meganen on 10 vuoden päästä 600 megaa. Ja ajatteletteko, että tuolta Mokkulan puolelta saatte semmoisia yhteyksiä jokainen tehdä? Ette varmasti saa, sen voi luvata. Yksi yksittäinen voi saada. Elikkä, kysytään vielä toisin. Onko täällä joku vastikään päivittänyt tietokoneita? Eikö kukaan? No kaksi. Nämä on ainut, jotka uskaltaa kommentoida. Mä olen käyttää. Mikä on muuten vastikkeen? 2 vuotta. No hyvä. No kysytään, kuinka moni teistä ajattelee, että teidän nykyinen tietokone on viimeinen tietokone, minkä te tulette tarvitsemaan? Vaikka uusia pähejä, vaikka kuinka olisi tingelidongelin vehkeinen. Kaikki tietää, että 3 tai 5 vuoden päästä se on morjessa. Eikö ne ole ohjelmoitu sillä tavalla, että se on 2-3 vuotta, se pitää sitten vaihtaa uuteen? Ei niitä tarvitse ohjelmoista, vaan kehitys on semmoista. Tietokone on tehty sillä tavalla. Ei kun kehitys on semmoista. Niin, se on aina vaan se nousee ja se tarve kasvaa. Ja sekin on tämä maaginen luku 57% vuodessa. Ja kaikki tietää, että se tietokone täytyy vaihtaa. Siinä on lisää muistia, siinä on parempi näytön tarkkuus, siinä on isompi kovaa levy ja jne. Se on ihan samanlainen laki, koskee tiedonsiirtonopeutta. Tähän asti on ollut vähän pikku ongelma, kun ei kuparilla ole tahtonut saada sitä. Ja kukaan ei halunnut maksaa siitä, että me pantaisiin itsellemme kunnon nopeus. Jotenkin niitä on täytynyt alkaa itse tekemään. Eli nyt hyvät ihmiset kuvitellut, että 4G kun tulee, niin että se riittäisi teille. Eikä riitä 5G. Joskus tulee 6G. Ja aina täytyy joku päivittää vaihtaa uuteen ja tyytyä vähän huonoa. Se välillä toimii ja välillä ei toimi. Mennään vähän tekniikkojen vertailuun. Tähän mä kysyn tämän viivuttimen. Kouluviivut, niin kaikille tuttu. Tässä on 100 senttimetriä ja 1 senttimetri on täällä tämmöinen musta viiva tai valkoinen viiva. Kaikki pysyy perässä. Jos me ajatellaan, että tämä 1 senttimetri vastaa tätä 10 megabittiä, minkä mä äsken mainitsin, silloinhan 110 megabitin pätkää vastaa 1 gigabittiä. Taas mä kuulun tekniikkaa, mutta koittakaa pysyä perässä kohta ymmärrätte, miksi mä sitä puhun. Jos me verrataan eri tekniikoita, esimerkiksi VDSL tai 4G tai mitä tahansa, valokuituun 1 gigabittiin. Tänä päivänä valokuituverkko rakennetaan sillä tavalla, että sen suorituskyky teidän tilaajajohtajan osalta on 1 gigabitti. Eli teille kotiin tulee tämmöinen metrin mittainen kapasiteetti sitä valokuitua. Ja jos me pannaan vierekkäin tuohon, niin eihän tuo Mokkula ihan mahdottomasti jää. Se yhtää tuon verran tuosta 1 gigabitin nopeudesta, mikä tämä valokuidun suorituskyky on. Mutta kun tämä vertailu on, ystävät hyvät, hirvittävän valheellinen ja virheellinen, niin mä teen pienen tasoituksen tässä. Mä leikkasin tämän valokuidun suorituskyvyn tähän 1 gigabittiin. Mä teen hahmottamisen helpottamiseksi. Mutta jos se on
tämä mittausteko mukaan, niin mihin asti tämä valokuitu suorituskyky oikeasti riittäisi? Mä sanon, että se suorituskyky ei lopu ikinä. Mä en tiedä. En sano. Onko se kuullut? No, kuullut. Se ylettyy nimittäin, arvatkaapa joku. Jos pannaan tämä tästä maasta näin liikkeelle, mihin asti se valokuidun todellinen viiva tässä nyt tulisi? Kuusa. No sinä tiesit, ja mä ymmärtin heti tulee. Eli ajatelkaapa sitä, että jos se yksi 10 megaa on täällä, se minkä te saatte tänä päivänä, ja se 100 megaa, minkä saa ehkä Mokkulalla, jos on oikein hyvällä tuulella, tai 150 megaa, tai 200 megaa, tai 300 megaa. Mitä ihmeen väliä sillä, kun toinen menee kuuhun asti? Siis se sun kapasiteetti. Että voidaan niitä vertailla, että kumpi on parempi. Joo. Se, että kun mä sanoin, että se valokuitu tänä päivänä rakennetaan teille 1 gigabitin nopeudella, niin sitä valokuitua on hirveän helppo päivittää sen jälkeen. Sitä ei tarvitse kertaakaan kaivaa maasta auki tai vaihtaa jotakin sinne fyysisessä kaapelissa olevia asioita. Se kerran kaivetaan ja sen jälkeen käytännössä tämmöisiä dingelidongeleita vaihtamalla sitä saadaan päivitettyä sitä nopeutta. No nyt 10 gigaset moduulit ne. Käsittele siis varovasti, nämä on kalliita. Eli tässä on sitten, jos me haluttaisiin vaikka Jarmolle kotia ruveta ajamaan, kun hänellä se valokuitu on, pikkusen nopeampaa nopeutta, niin tarvitsisi vaihtaa kotiin tämmöiset vehkeet. Eli kotiin toinen pala Ja toinen keskukseen. Toinen keskukseen ja sitten se kuitu siinä välissä on ihan sama. Kyllä. Välittää sen valon niin kuin ennen. Juuri näin. Paljonko tuommoinen palikka maksaa? Tänä päivänä tämä maksaa varmaan usko 100 sen. Sitä luokkaa, joo. Mutta tyypillinen hinta sitten, kun se laskee, niin se on 20 tai 50 €. Tämä nyt on uusi ja kallis ja hieno. Niin, mutta samalla tavalla just, että niin kuin, näitähän saa 20 gigasia ja 40 gigasia. Ja 100 gigasia. Ja tilaamalla ainakin 40 gigasia saa vielä hyllystäkin. Joo. Mutta siinä samalla kaikessa muussakin ne on nyt vielä kalliita. Muutama vuosi menee, niin 10 gigainen on se, mikä on perustaitolaitteessa. Nythän siinä on semmoinen, mikä on 100 kautta giga. Se peruslaitteen peruskomponentti. Juuri näin. Joo. No hyvä. Mulla on oikeastaan yksi kalpe. Ei ole mulla tässä pari. Tää nyt menee vähän ehkä